No niin, Tiina. Ensimmäinen ohjaus takana. Millaisin fiiliksin olet nyt? Mitä on päällimmäisenä mielessä? Joo, erittäin hieno tunnelma oli tehdä ihmisten kanssa ja olin niin yllättynyt, kun oli paljon miehiä mukana ja se loi niin kuin ihan tietynlaisen tunnelman, monen rento, lämmin, mukava. Et siellä oli monta tämmöistä vähän vitsailevaa ihmistä mukana joka niin kuin toi sen hyvän tunnelman ja sitten oli niin hienoa, että kaikki tuli mukaan. Kyllä. Että joku ei pystynyt niin kuin molemmilla käsillä tanssimaan, niin hän sitten teki yhdellä kädellä ja hoitajat tulivat mukaan ja sitten myös se, että niin kuin pystyi aistimaan sen niin vahvan tunnelman siinä, että oli musiikkina oli Olavi Virran Vihreät niityt ja se on hyvin kaunis kappale ja varmasti useimmille oli tuttu ja saattoi olla, että tuli paljon muistoja sen myötä sitten mieleen. Ja nimenomaan just tässäkin tuli se piirimuoto, kun kaikki näkee toisensa ja siinä oli ihana nähdä ihmisten kasvoja ja saada katsekontaktia ja oikein ihana. Joo, toi toimi tosi hyvin mielestäni tuo käsitanssi ja sitten sitä oli kiva yhdistää tuohon kuvalliseen työskentelyyn, että sitten kukin henkilö painoi oman kädenjälkinsä tuohon mandalan ympärille ja siihenkin ihmiset lähti tosi kivasti mukaan. Ihana saada niin sun kanssa tehdä yhteistyötä, tämä oli aivan mahtava kokemus ja miten se nivoutui yhteen. Kyllä. Että mitä luotiin vähän sitä tunnelmaa tanssin kautta ja sitten päästiin niin kuin maalaamaan. Et siinä on myöskin jotenkin semmoinen sisäänhengitys ja uloshengitys, että koetaan ja sitten ilmaistaan se, mitä on koettu. Kyllä, hienolla tavalla tuli yhteen.